Morjesta vaan. Tästä se lähtee. Viimeinen rakennelma tähän autoon. Ehkä saa nyt nähdä. Joo, eli tämä on nyt täällä periaatteessa jo passoja vaille valmis. On siellä vielä vähän hommaa, mutta aika hyvällä mallilla alkaa olla. Ja tosiaan tänne tuli IP-seinä. Käydään kohta kattoo, miltä se näyttää. C-seinä. Mut joo, mä eka ajattelin tänne, että pistään tänne nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6 passoa 2000 tuumasta. Mutta eihän se oikein IPS toimi Infinite Bufflessa. Se vaatii kartiota mahdollisimman paljon. No, 6 olisi siihen mennyt jo 2 riviin nätisti. Mut sitten mä mietin, että no, laitaan tuolta 7. Eiköhän se nyt mene sinne vielä. Joo, sen saa kun pistää 3 riviin, niin sen saa, mutta no, mä nyt mietin suoraan, että laitetaan nyt 8 kanssa suoraan että eiköhän se jotenkin sinne saa, ja loppupeleissä kyllä sinne menikin sitten. Ei ollut helppo homma, mutta sai sen sinne sovitettua. Joo, mennään kattoo mitä tuo nyt näyttää. Nämähän on siis aivan väärät passot. Infinite Buffle, mut lähdetään näitä nyt testaamaan. Yksi on vähän haalistunut tuo pölykuppi tosta, mutta joo, eli nämähän on ne Wooferit. VO V12A. Että ja sais kyllä olla subwooferit tähän käyttöön, mutta no, katsotaan nyt mitä tästä tulee. Tää oli erittäin hankala toteuttaa. Täällä on vielä maalattavaa ja kaiken näköistä. Tähän tulee tuennot vielä ja tuomme rautakehikkoja. Joo. Mut mä tän nyt vähän maalasin tosta mustaksi vaan tän takaa tän näkyvä osio ja tähän tuli tämmönen seinä, C-seinä. Ja tämmönen kulmallinen, koska tähän suoraan seinään ei saanut mitenkään mahtumaan vaan. Ois saanut mahtumaan kyllä, jos tästä olisi jatkanut vaan takapenkin kulmas ylöspäin, mut sitten olisi ollut lasiin sitten jo passot tuolta, että onko te nyt kääntää ne ylemmät passot toistepäin, ja siitä olisi tullut taas enemmän ongelmaa, että olisi näin paljon helpompia. Se oli helppo tiivistää tänne kohtaan. Siellä on massalla tuo tiivistys hoidettu. Tuolta ei ole vielä, kun siellä tulee kaapelia läpi tuota kohtaa, niin se on vielä auki. Mä kaikki tästä maalaan nämä. Ihan kaikki, kun tää on mennyt vähän rumaan kuntoon, niin kaikki maalataan matta mustaksi. Ja joo, mä oon tämmöstä niinku vähän miettinyt sellaisen, no lähemmäs 10 vuotta jo. Ja tämmönen olisi hauska tehdä huomattavasti isommassa mittakaavassa. Mutta no, lähdetään nyt tämmöstä testaamaan. Joku pakettiauto tämmösen olisi aivan loistava ja vaikka 4 kertaa enemmän passoja, niin sittenhän tää alkaisi olla jo aika niinku soiva kapistus. Mutta tavoite tässä on sen verran, että tää pitäisi saada kovimmaksi lukemaksi tämän setin, mikä mulla koskaan tässä on ollut, niinku kontista. Tämähän on täysin nyt konttisetti, takapenkki tänne menee paikalleen. Ihan normaalisti. Että tää on käytännössä niinku konttisetti. Tämä näin. Mä kattelin, niin mun kovin lukema kontista soitettuna oli 156,5 tai jotain. Mutta se ei ollut niinku virallinen lukema, koska mulla oli takapenkki silloin käännettynä ja mulla oli se kotelo niinku sen takapenkin päällä osittain. Tässä oli settinä silloin siis 2 niitä DD:n 815, niitä ylivanhoja, ja sitten 2 M4A-vahvistinta. Siitä on videotakin sitä setistä, tai näkyy jossakin. Olisiko Hifi Store demopäivä, oli se Hifi Connect silloin, niin
sieltä demopäiviltä varmaan se setti voi näkyäkin. Tai ainakin mä siellä kävin piikki-mittauksessa, mutta luku oli tietty silloinkin vähän kateis, mutta joo. Mut siis itse kontista kovin lukema tästä autosta niin on muistaakseni 4x10 setillä 154,86. Eli sen olisi niinku tavoite rikkoa tästä autosta nyt. Ja toinen tavoite on, että saadaan painoa pois 100 kiloa ja se nyt käytännössä hoituu vaan, kun etsii se vanha kotelo tuolta pois. Ja kun tämähän ei paina juuri mitään. Kiitoksia vaan Kahralle levystä. Hän myi erittäin halvalla mulle tämmöstä 30 millistä kaivuvaneria. Ja toi samalla mulle vähän metallivärkkiä, niin sai tuettuakin tuon noin. Kiitoksia vaan. Täällä YouTuben puolella Finlow Audio on hänen kanava, jos kiinnostaa mennä seuraamaan. Ja siellähän on IP-seinää rakenteilla. Menkää katsomaan, jos se sinne päivittää sitä jotakin. Vähän se meinas, että se voisi laittaa sitä jotain, mutta en tiedä, saa nähdä. Niin, ja tietty se tavoite on saada takapenkit tänne takaisin. Tässä ei 10 vuoteen ollut takapenkkejä, niin ne on ihan hyvät saada ne takapenkitkin tonne noin. Niin on huomattavasti enemmän tilaa tuolla kaikelle. Ja tän pitäisi olla ihan soiva settikin. Ja mullahan tää takaosa on täältä täysin vahvistettu, niin kuin varmaan huomaattekin. Täällä on 2 millin peltiä aika niin kuin mukavasti laitettu. Joka paikkaan niin kuin on tuettu ja tähän on sitten vielä Raptorilla maalattu ja sun muuta, että tosi tukeva on tämä näin. Tää takarakenne. Eli tämähän menisi periaatteessa tämä osio tästä kotelona. Eli jos ei tule Infinite Baffles lukemaan, me puutetaan vaan tää kontti tätä kiinni ja haetaan sulettuna sitten lukemaan. Ja tähän periaatteessa sais 3 6 tuuma aeroporttiakin. 1, 2 ja sitten vielä 3. Eikä tähän sais mitä ei 3 sitten niin. Eli joo. Ja tässä on aika järkevät litrat näille passoille sulettuna. Että tää voisi niinku sojakin jonkun verran peräti jopa. En tiedä. Ja tuo luukkukin tosiaan on täysin vahvistettu, että siellä on 3 millin peltiä muistaakseni luukussa. Et sekin on niinku erittäin vahva. Ja tämä ei niinku anna tätä oikeastaan mitenkään peris, kun sekin on älyttömän vahvaksi tehty tuo luukkukin. Joo. Mutta eiköhän me tästä niinku kasaamaan seuraavaksi. Mutta katsotaan nyt eka, että miten me päästiin tähän vaiheeseen.
Ja näin meillä olisi passo paikallaan. Nyt on peissiä. Niin kuin tästä näkeekin, niin aika tiukka sovitus täällä on. Eli tähän tuli siis tää 8 12 tuumasta. Vaihtoehtona olisi ollut 5 15 tuumasta tai 3 18 tuumasta, mikä tähän olisi niinku mahtunut just ja just. Joo, siinä oli niinku optiot tähän seinään. Siellä on johdatushommia vähän jo aloitettu. Onhan tässä vielä hommaa, mutta joo, härskiä on. Katsotaan tänne. Joo, kyllä siellä on passoa. Sisustaa täältä vähän maalasi enemmän ja no, kyllä tämä tästä näin. Tuota alhaalta on vielä tiivistämättä, kun mä siitä laitan johtoja läpi menee vielä, niin teen sen sitten lopuksi. Mutta joo, aika hyvällä mallilla alkaa olla jo. Ja kuten tästä näkee, niin mulla on nuo kolme niinku keskipassoa, ne on ulkopuolelta ruuvattu kiinni. Ja nämä loput on sisäpuolelta ruuvattu kiinni täältä näin. Alkuperäinen idea olisi ollut upottaa nuo keskipassot, mutta kun tuo levy on vaan 30 millistä, niin siihen olisi jäänyt liian vähän sitä materiaalia sitten enää, että olisi ollut kestävä tästä seinästä. Eli se oli pakko tehdä noin, että saatiin niinku tuo täyslevy käyttöön sitten, tai levyn vahvuus. On siinä huomattavasti tukevampi näin. Täällä näkyy tää passon ruuvausta näitten niin. Näistä keskimmäistä oli pakko ottaa kumit pois, että ne sai laitettua. Koska tähän ei kerta kaikkiaan vaan mahtunut. Siis täältä osuu nuo passot yhteen kiinni tuolla. Että joo. Aika timmisovitus on kyllä. Ei voi muuta sanoa. Tuolta näkyy vielä läpi vähän. Voi siinäkö on lintuja noin. Tipuu ja sirpittää. Tuo pitää tuo tiivistää vielä. Ja sitten tänne tosiaan tuli turvavyöt. Ei niitä varmaan näe tuolta. Mutta turvavyöt on siellä ja tämä tulee tänne nyt sitten niinku seuraavaksi tää mun tuki. Eli tää on tämmönen X. Tai niin mä itse kutsun. Siinä on jokunen X. 5 jos oikein tarkkoja ollaan. Ja se on niinku tän seinän muotoisesti tässä näin. Ja se vaan ruuvataan tohon noin. Ja jos ei nyt ruuvaamalla tule tarpeeksi hyvä, mä veän tosta läpipultit sitten vaan. Tulee ruman näköinen, mutta pitää nyt katsoa, että jos se joutuu tekemään, niin sitten pitää tehdä, mutta jos ei tarvitse, niin se olisi hyvä. Eli mä ruuvaan ton vaan, niin kuin näkyy, niin miljoonalla ruuvilla kiinni. Mä veikkaan, että sekin kyllä pitää se ihan tarpeeksi. Mut joo, laitetaan tuo tänne seuraavaksi ja sitten tähän tulee vielä jonkunnäköiset tuet sitten tänne koriin tosta keskeltä. Koska tämähän on tää nyt, no ylhäältä se ei pysty liikkumaan mihinkään suuntaan. Se on pultattu sisäpuolelta kiinni. Sitten tätä ulkopuolelta se tulee koria vasten täältä, että se ei pääse mihinkään tulemaan tänne päin. Mutta tuo alareuna, se ei ole niinku kovin hyvin tuettu vielä. Eli tänne päin se ei pääse mitenkään tää niinku tämä tietenkään tämäkään, kun tuo on tämän muotoinen tämä koppa tässä näin, niin joo. Mut sen pitäisi varmistaa, että se ei pääse tonne eteenpäin. Mä teen varmaan penkkien tukea tai penkkien niinku kiinnitykseen jonkun semmoisen tukihomman sitten, jonkunlaisen systeemin. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Ja jos tää siis ei toimi Infinite Bafflessa, niin tämähän on käytännössä kotelo takaa sitten vaan. Mä pulttaisin tätä kiinni vaan pulteillani.
kyllä se sitten pysyy. Tää on sitten niinku sulettu kotelo sitten. Saa nähdä kumpi on sitten parempi, sulettuna vai Infinite Baffles äänenpaineen kannalta. No, sehän selviää tuota pikku. Sain passot kytkettyä, kytkin virtoihin. Kaikki oli kunnossa sitä ennen ja näin. Laitoin musiikin soimaan, niin tää passo kärvähti suoraan ja täällä on kela jumissa. Tää on aivan niinku kivipasso. Eli tämähän siis oli tämä VO V12 A 4 ohmin keloilla. Tämä passo. Ja täältä tosiaan tää on aika pahasti kunnossa, eli tätä niinku oikein lenti tavaraa täältä sisältä. Mujua lähteeksi. En mä oikein ymmärrä, miten se nyt näin kävi sitten. Ei ole koskaan ennen käynyt näin. Mä veikkaan, että tämän passon sisään oli päässyt joku moska tai joku metallinen roska, mikä pystyi oikosulkemaan ton kelan jotenkin. Ja tämä oli niinku sekunnissa saman tien niinku päästi niinku savut pihalle. Tämä on aika mielenkiintoista. Että kaiken näköistä voi sattua. Mut joo, lähdetään tästä purkamaan ja katsotaan mikä sillä on. Ja ei tänään saa korjattua, mutta ehkä sitten joskus, jos tähän vaan saa kelaa. Kela täältä ainakin on mä säännä varmasti kiinni. Näin, mä päästän nyppää tämä täältä. Ehkä irti. Tittidi. Täällä oli sisäpuolella varmaan. Tonne oli luultavasti päässyt joku moska. Oiskohan?
Mielenkiintoista. Eipä ole näinkään kyllä koskaan käynyt. Aika pieni kela tässä näköjään. Yhkä. Mutta joo, siinä se olisi tämä vika. Niin, ja se olisi siinä sitten. Vähän on karun näköinen, mutta en nyt jaksa aikaa tekee hienon makskaa. Mutta joo, se on sitten valmis ja kelaa näyttäisi olevan hyvinkin oikealla korkeudella ja näyttää limoskin ihan hyvältä. Joo, ja ei hinkkaa mihinkään. Mutta tehdään tähän vielä loppuun vanha kunnon vanha patteritesti, eli tähän käy vaikka tämmönen perus sorviparisto. Ei ole mitään väliä, mitä jos käyttää jotain patteria vaan. Elikkä laitetaan plussaa, eli tuo, eli näin päin siis. Ja katsotaan miten nyt liikahtaa. Joo, nyt näkee liikkeen huomattavasti paremmin. Katsotaan vielä toinen puoli. Ja nyt näkee tällä videollakin tää. Joo, eli molemmat kelat toimii. Hieno homma. Joo, eli sitten pääsee askartelemaan tämän 8. passon kiinni. 7 toimii ihan hyvin. No joo, nyt olisi eka tapahtuma takana tällä setillä. Ja no, voin sanoa, että toiminto on aika mielenkiintoinen. Ja tosiaan takapenkithän täällä on nyt paikallaan ollut aivan. Ja sinne mahtuu jopa istumaankin jollakin lailla. Joo, niin tosiaan me käytiin Sievi-cruisingissa soittelemassa. Ja joo, mä voin pistää tähän muutaman pätkän sieltä.
Joo, ja toki mähän tuossa mittailin jo aikaisemmin tätä näin, että miten tää nyt pelittää, niin mä pistän tähän mittaustuloksia. No nyt ei ole täydellä teholla, mutta kohtuukovalla teholla jo. Tai kovalla tasolla. Eihän sinne tehoa mene juuri mitään ole passoille, ainakaan matailla taajuuksilla. Ja se toiminta on kyllä aika niinku mielenkiintoinen, koska Infinite Buffle, tänhän pitäisi toistaa matalia taajuuksia hyvin. No, mutta tämä ei oikein toista matalia taajuuksia kovinkaan hyvin. Paitsi jos on vaan niinku toinen ikkuna täältä ovesta auki ja soittaa sitten tähän näin, niin sitten se on aika hyvä. Mutta muuten tämä ei oikein toimi matailla kovinkaan hyvin, mikä on niinku sinällään jännä. Mutta se varmaan johtuu näistä passoista tai näistä woofereista, että ehkä nämä wooferit vaan ne ei vaan jotenkin toista niitä matalia taajuuksia samalla lailla. Eli tämä toimii parhaiten sillä lailla, että oli joko molemmat ovet näin auki, siis molemmat ovet auki, tai molemmat ovet kiinni ja ikkunat alhaalla, molemmista ovista. Ja jos toisen oven vaan avaa tai jos toinen ovi vaan on auki, tai toinen ikkuna vaan auki, niin ei oikein toimi. Aika mielenkiintoinen juttu, mutta ehkä se on tämä etäisyys, tämän seinän etäisyys tältä ovesta. Ehkä se on niinku liian lyhyt se matka vaan, niin sen takia se ei toista niitä oikein matalia taajuuksia. Tai joku kumma juttu siinä on. Eli tää piikkaa niin kuin molemmat ovet auki, jossain 4-6 tuntumassa jossain siellä. Ja sitten kun laitetaan ovet kiinni, mutta avataan ikkunat. Eli ikkunat alas, ovet kiinni. Niin sitten se piikki on jossain 3/7 jossain niin kuin siellä. Eli se laskee niin 10 hertsiä se piikkitaajuus heti tolla lailla. Ja lukuahan tuli aika hyvin noin ikkunat auki. Ja siis koko ajan luukku tuolla siis on auki, kun mä oon soitellut. Jos laittaa luukun kiinni, niin matalia lähtee ja korkea tulee vähän lisää, mutta mä en oo pahemmin niin viittinyt testailla. No sen takia vaan, koska niitä passuja ei niinku pysty haistamaan mitenkään, kun tässä on tää seinä nyt ja passut on täällä näin päin, niin ei niitä passuja pysty haistamaan mitenkään, niin ei tiedä miten lujaa uskaltaa soittaa ja sun muuta. Et se on tässä vähän niinku huono homma. Mutta kun soittaa takaa tuo luukku auki, niin sitten ei ole mitään ongelmaa, se toimii aivan loistavasti. Ja sitten kun me avataan se ikkuna, yksi ikkuna vaan auki ja molemmat ovet kiinni, niin sitten piikki on jossain 2/6 tai jossain siellä tuntumassa. Eli se taas laski 10 hertsiä alaspäin, se niin kuin piikkitaajuus. Aika mielenkiintoista. Mutta kaikista parasta on, kun soittaa niin kuin korkeita taajuuksia, molemmat ovet auki. Ja toistokaista silloin on paras 30-50 hertsiä. Ja mä kokeilin soittaa just ilman suotoja nämä kaikki, niin jos soittaa alle 30 hertsin taajuuksia, niin sitten karkaa liikerata. Ja sitten taas jos soittaa yli 50 hertsiä, niin sitten alkaa passut haisemaan. Eli mä laitoin tänne sitten vähän suotuja päälle, niin pystyy soittamaan hyvin kaikennäköistä musiikkia. Katsotaan nyt vielä, että millä tää näytti tätä sisältä, kun en toi äsken oikein nähnyt. Tällainen, eli sillä on vahvistimet katossa ja tämmönen mukava passoseinä ja tuo puoli on tyhjänä, eli sinne pääsee taaksekin nyt niinku istumaan joku. Ja tuossa on 2 LT-oikeennosarjaa tuossa kuskin penkin takana. Ja täältä mä tosiaan maalasin kaiken mustaksi tätä sisältä, niin ei ole ihan niin karun näköinen. Pitää nuo nippusteet vielä katkaista. Ja sitten, otan tää takaa, niin se on tämän näköinen. Tuolla on vielä laturia sun muuta. Se tapahtuman jäljiltä jäi, mutta ei antaa niitten nyt häiritä. Ja tänne jostain tulee ihan vähän vettä. Pitää selvittää, mistä se tulee. Varmaan jostain tuolta vuotaa. Ainakin sopii, että siitä kohtaa voisi vuotaa. Ja tämä keskimmäinen passohan tästä hajosi ja tätä lenti muutama tuommoinen kipinäkin, mutta kun me soiteltiin siellä niin oli jotain moskaa tonne jäänyt vielä ilmeisestikin. Ja kuten tuosta mun pätkästä aiemmasta näkikin jo, niin tämä
seinä elää tästä keskeltä jonkun verran. Elikkä tää yllättäen löystyi käytössä. Joo. Eli sitä pitää sitten niinku tukea jotenkin. Tää oli siis silloin aluksi kun mä tän tein, niin tää oli aivan, ei joustanut yhtään sitä keskellä tämä mun rakennelma. Mutta nyt se on alkanut joustaa niinku tuo keskimmäinen passo, siitä niinku huomaa, että se siellä elää jotain 2-3 milliä. Riippuu vähän mitä taajuutta soittaa. Joo, pitää sitä jotenkin vahvistaa vielä. Mutta muuten tämä oli yllättävänkin hyvä tämä setti. Niin ja mullahan meni tosiaan kaikki mun aikaisemmat kontistasoittoennätykset rikki ekoilla testeillä jo. Eli tämä soi yllättävänkin hyvin. Ja mä veikkaan, että sulettuna, eli kontin vaan pulttaa kiinni, niin saadaan aika kovaa piikkilukua tuota pihalle. Jos sitä joskus kiinnostaa kokeilla. Ja tosiaan ne tulokset aiemmat, ne oli kaikki mitattu niskatuesta. Mä en ole lasilta kokeillut vielä ollenkaan, että miten se toimii. Mua kiinnostaa enemmän nuo niskatukiluvut. Joo, oon kyllä ihan tyytyväinen tähän settiin. Vähän mä kyllä yllätyin, että ne korkeat tulee niin lujaa ja matalat tulee suhteessa taas niinku hiljempaa. Mutta on tää ihan niinku musikainen setti ja se on niinku hyvä puoli. Ja tällä on ihan mukava soitella. Ja painoa lähti huomattavasti pois tätä näin. Eli tää auto on niinku huomattavasti ajettavampi nyt. Eli, ja eipä tässä ole niinku huomattavasti hiljempaa kumminkaan mitä se vanha kotelosetti mikä tässä oli. Ei ole niinku ihan älytöntä eroa kumminkaan siihen. Ja tää on kumminkin niin paljon kevyempi ja nyt tää on tilaa täällä autossakin jopa. Ja takapenkit ja kaikki, niin aika vaikea uskoa, että miten hyvä tästä tuli. Ja miten vähän mä kumminkin tähän käytin aikaa. Mä kuukauden tai jotain tein, niin olihan siinä hommaa se loppujen lopuksi kumminkin, mutta aika nopeasti sain tehtyä. Mut joo, laitan tähän loppuun nyt vähän jotain soittopätkää vielä. Ja no tästä tulee varmasti jostain tapahtumasta vielä myöhemmin videota, niin jotain demottelupätkää sun muuta.